tilanne on kisamatka ja kisamansikat. Ja tytöt kiitää siellä. Kelpaako? Me ollaan melkein valmiita lähtöön. Täällä on kaikki kamat, paitsi puolet, jotka on ympäri hotellia. Olemme siis meemäsnes kisoihin menossa Vantaalle, Trio-areenalle. Tää on lauantain 20. päivä. Siis Vilma Seppä. Nyt se on menoa. Täällä meillä on kauniit rosetit. Hyvät iitukat tekevät. Iitukka on tuossa. Täällä me kohta kisataan. Täällä on aika kylmä. Onks meidän coachilla jotain sanottavaa ennen lähtöä? Tai coachilla? Kaikki menee aika nappiin. No, kyllä. Täällä ollaan valmiita. Noniin. Fiilis yhdellä adjektiivilla. Iina, fiilis yhdellä adjektiivilla. Best. Lähestymme H-hetkeä. Haluatko kuvailla fiilistäsi yhdellä adjektiivilla? Väsyttää. Iidukka. Henna. Petra. Yksi adjektiivi, mikä kuvaa tämän hetkistä fiilistä. Emma. Ei oo tunnetilaa. Mä oon semmonen tyhjä. Entäs Elina? Mikä fiilis? Ei mulla tunnetilaa, mä oon vaan pissi. Nauti! Kaikki menee! Se oli ihan super! Onko semmonen kevyt kenttäväsymys menossa tässä? Vilma joutui kanssani juoksemaan kameran, koska huoltaja oli paras ja otti sen talteen, kun täällä joku jätti sen lajumaan. Nyt joku kumma. Me ollaan kohta menossa palkintojen jakoon. Jospa kokis.
Tähän on hyvä lopettaa, Vilma. Nyt me mennään syömään. Jee, se ruokaa. Kakkoshopea täällä. Karkit. Oi karkki. Tytöt, onko viimeisiä sanoja videolle? Karkki! What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Essi, onko viimeisiä sanoja? Ei oo enää. Kaikki on niinku sanottu. Kaikki on done.